Mulla on just sydän hakkaa. Mä en oo niinku yhtään valmis. Yeah, chilla veli, nyt on vitu hyvä keli. Jota vihreänä mun setit ja sen päälle vähän heni. Chilla veli, nyt moro, se on Aara täällä taas ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään kuvataan paljon pyydetty meemitalon Game of Splash Part 2. Mua oikeesti jännittää, koska viime vuonna oli niin hullua sen dosta, että mä en tiedä mitä tänä vuonna tulee. Ja täällä on Nino paikalla jo. Mitä äijä odottaa niinku täältä tänä Part 2? Tehän hävi sitten viimeksi, niin mitä tänään on niinku luvassa? Tänään on luvassa mennäs nytte. Hyppyjä ja onnistumisia ja epäonnistumisia. No sanotaan näin, että ei oo hirveästi kyllä hypitty nytte, kun on ollut kaikkea. En edes tiedä mitä kaikkea, mutta on ollut kaikkea, niin voi olla, että taso on huonompi kuin viime vuonna, mutta asenne saattaa olla parempi. Just näin. Ja niin kuin Nino sanoi, on ollut kaikkea, on ollut selkeä kaikkea muuta. Sen takia videoitakaan ei ole niin paljon tullut. Mutta nyt tulee taas, että tilaa se kanava, 60 tonnia on ihan just täynnä, niin laitetaan se täyteen nyt. Mutta nyt odotetaan, että jengi tulee paikalle. Kyllä tää tästä, tiedätkö? Ja ottakaa meidän mun ja Niinon podcastin Vesikauhu tilaukseen. Tänään muuten äänitetään täällä maa-uimalassa uusi jakso. Eli tilatkaa Vesikauhu. Morjestaan. Onneksi olkoon, nuori isä. Kyllä, kiitoksia. Tullaan voittamaan. Oho. Mä otan tän tosissaan varmaan eniten tosissaan koko porukasta. Oho, kuulostaa hyvä. Taina pahalta. Katsotaan miten käy. Mutta hävittiinkö me viimeksi oikeesti vai ei? Musta tuntetta joku Mandela. Ihan niin kuin mä muistasin, me oltais voitettu. Kommentoi, kumpi voitti viimeksi, muistatko? Kyllä mun mielestä me voitettiin, mutta I don't know. Siellä on meidän niin kuin MVP, jos muistatte viime videolla. Oli russia sauna ja oli vaikka mitä. Tervetuloa, Katja. Kiitos paljon. Luottoa sitten kova suhun tänään. Ei päästä helpolla. Joo, ei todellakaan. Tervetuloa. Olette valmiina tuossa rannekkeet. Kiitos. GM. Mua jännittää ihan sikana, mikä teillä on meininki. Pelottaa. Väsittää. Mut kaikki on vihdoin paikalla. Eiköhän lähetä tonne sisälle ja sit lähetään niinku sendaa ihan rehellisesti. Ei tässä muu auta enää. Let's go. No niin, täällä ollaan taas, molemmat joukkueet on paikalla. Tässä on meidän joukkue, eli Team Lehmät. Santtu muuten antoi tän nimen vuosi sitten. Ja täällä on mursut paikalla ja nehän hävis viimeksi. Niin. Ei hävitty. Ei tänään, ei hävitä. Tänä vuonna voitto. Muistutus, että mitä lehmä tarkoittaa? Se on lehmähyppy eli kartsa. Kuulemma. Minkä takia mursu, niin koska mursu on nykyään juttu, te tiedätte. Mursu kyllä. Just potattiin Suomessa. Niin, Hamina. Totta. Se on merkki. Te olette edelläkävijöitä. Niin. Mut säännöt on samat kuin viime vuonna, eli vuorotelle joukkueesta yksi antaa tempun ja sit toista joukkueesta yhden vastattava. Jos onnistuu, ei tapahdu mitään. Jos epäonnistuu, vastaan saa kirjaimme. Mutta jos mä annan tempun ja mä epäonnistun siinä, niin toinen joukkue saa haastaa. Ja jos ne onnistuu, niin sit taas mä saan kirjaimme. Ja kolmes poikki taas, eli Game of Spa tällä kertaa. Tänä vuonna meillä on pikku rangaistus vielä motiivina mukana. Eli häviää joukkue, kaikki joutuu tekemään saksalaisen 3 metristä. Ei oo paha. Onko tää ok? Ei. Joo, tossa on vähän motiivia, että jengi oikeesti pakko vetää kunnolla. Sovitaan nyt tällä kertaa niin, koska nämä mursut hävisi viime vuonna, ne saa aloittaa. Eli olkaa hyvä, pistäkää parastanne. Kympin buddhalainen ensimmäisenä temppuun, koska tää on sellainen, mitä ei olettais sekaks, niin... Kuka vastaa? Katja. Ei, oikeesti. Katja teki viimeksi russia ja sauna. Mutta. Mä ajattelin tehdä finish saunan, eli mennä toi saunaan. Mä en, onks toi buddha, mä en tiedä. Mä en tiedä, tiedätkö. KPS. Kommentoi muuten, onko se kivipaperi sakset vai kivisakset paperi, koska Veksi väittää, että se on kivisakset paperi, niin oikeesti se on kivipaperisakset. Mut joo, no niin. KPS! Yes. Pystytkö siihen? En todellakaan! Eikö tämmöisessä spaassa ennen ollut? Me jouduttiin ottaa pieni henkinen yliote, koska me luultavasti ei pärjätä tempuissa tänä vuonna. Me joudutaan mennä aivoihin. Mä en muista, miten se tehtiin. Oh, shit. Oh shit. Katja! Ei! Oikeesti, mä ajattelin, että tässä tulee tämmönen kiva rento peli, mutta heti alkuu tällaista. Joo, Ara sanoi heti ennen kuin videot kuvasi, että tällä kertaa tehdään vaan jotain kivoja juttuja niin, että ei satu. Mä en ketään sattuu, mutta nyt heti ekana sitten. Ei! Miten se Nina tehdään? Se on pakko tehdä! Tilatkaa ihmiset se kanava ja tykätkää videosta. Let's go! Se on pakko. Nina pisti kirjaan tähän. Mä tiesin, koska toi on sellainen, mitä ei kuuluisi tehdä ekana, niin Aralle ei vielä ole sellaista niinku hahmottavia. Eiku, mikä se on? Toista yritystä? Ei. Tietenkään. Okei, toi oli ihan sikana, mulla hyppäsi jalat. Mut toi oli, sä et oo vielä keskittynyt. No, niin, en todellakaan, mutta tää kostetaan. Okei, okay, lehmät, nyt game plan. Okei, okay, seuraava temppu. Ykkösen pannuuta taakse, tupla fulli. Vellu. Ja se on vellu nyt. Näytä, miten kuitenkin se tehdään. Isä. Joo, tässä on mun ensimmäinen uimahyppy vuoteen nyt. Ei vitsi, kuumottaa olla. Kunnon pauskuilla! Tää oli tosi hyvä. Hyvä Katja, täydellinen. Täältä noustaa, lehmät nousee. Vellu! Oli niin puhdas, että on
Vähän meni yli, mutta... Kyllä toi oli. Elikkä kellekään ei kirjainta. Tilanne on, meillä on yksi L ja nyt on Murseen vuoro. Tulee, siellä on Ella tai Vellu. Mä teen ehkä, siis mä en varmaan itekään osaa tätä, mut V-twisti kartsaan. Oi ei! Oli kyllä hieno. Apua! Kyllä huomaa, että on legendrikymillä käyty. Kukas tähän vastaa? Mä voin koittaa. Ai Santtu koittaa, joo, Santtu koittaa. Hyvä, hyvä, hyvä! Oi! Oli, oli! Se on Santtu osa. No älä! Mitään. Nyt on vähän sellaista niinku vihaisuutta. Meitsihän hyppäs äsken kympistä jalaterällä. Mua aloittaa se vähän. Mun kasvot niinku menetettiin. Niin nyt mulla on pakko palauttaa mun kasvot. Kyllä mä teen 7-20 kartsan kympistä. Nina! Se on pakko tehdä. Kyllä vähän pelottaa mut. Se on pakko tehdä, ei voi muuta. Se on pakko tehdä. Oi, oi, oi. Okay, kuka lähtee haastaa? Mä teen. Ollaan samalla puolella. Jep, totta. Ai, ei tarvii. Ai niin. Oisin tehnyt muuten. Miten jos ollaan se joudut? No vois, tää on ehkä liian helppo mulle, niin en mä halua tehdä tätä nyt. Apua. Älä anna periksi, Nino. Se on pakko! Siitä sit. Mä olen 2 vuotta sitten viimeksi tein ja mä en oo sen jälkeen tehnyt näitä 720-siä. Mä en muista miten se tehdään. Mun aivot ei hahmota. Ai ai ai, lähtee takki päältä. Auta nyt vähän se. Joo, pyörit koko ajan. Eli se oli vähän. Oikeas, mun on pakko sanoa. Mä otetaan kirjain. Vellu ja Ella, me ei oo pakko ottaa kirjain. Se on ihan okei, mekään ei oltais pystytty tähän, Nino. Let's go! Sieltä annettiin. Tää oli niinku kosto Ninolle oikeesti, oli pakko antaa. Mä kyllä mietin, että tekisikö se, mut ei tänään, ei tänään. Meillä tuli jo pieni toive vire, kun tää on. Joo, Nino alkoi jo riisumaan takkia ja alkoi hakea. Aivot ei jotenkin tajunnut, miten se nyt tehdään. Peseydythän huolella ennen altaaseen menoa. Muistakaa peseytyä aina ennen altaaseen menoa. Takaamme kaikille mukavan ja turvallisen kokemuksen maailmassa. Tää ei oo kyllä turvallinen kokemus. Se on Vellu vuoro. Vähän jännittää. Ai mun vuoro. Joo. Karina sanoi, kun mä lähdin, että et sitten tee veteen mitään, ettei sua satu, että teet vaan maalla. Pelottaa, koska voi olla, että mä joudun vastaan. Ja viimeistä mä vastasin Vellulle, niin ei käynyt hyvin. Naamalta ei tulti ja kirjain tuli. Suunnitelmana on Aralle lahjaksi. Tässä niinku Kainer lähtö heti puolikierrosta. Tulla frontti. Eli ei todellakaan. Tee puolena toista toi, niin sitten mä voin. Et todellakaan tee tollasta. Et missään nimessä et tee tollasta. En tiedä. Mä tiedän Aran retoriset jutut. Vellu, sä et tiedä nyt niin hyvin, mutta säkin tiedät. Aran retoriikka, niin me ei mennä siihen, vaan sä teet sen, mitä sä itse haluat. Onneksi meillä on Katja. Joo, mä hoidan, mä teen. Onneksi meillä on Vellu. Älä tee sitä, älä tee sitä. Apua! Käsistä. Vellu, mä oon vähän vihainen sulle. Ei tää mee, mut mä nyt yritän. Mä en nössää ja nyt oikeesti ihmiset tilatkaa tai jotain. Kyllä, se on pakko tehdä. Oli kyllä puhdas, näyttävä, mutta puolikas jäi vajaa. Kyllä, hieno temppu, mutta... Ei ihan vaan riittänyt, tai olisi ehkä mennyt, mutta ei uskaltanut pyörittää. Ainakin yritin, mutta tää tullaan kyllä kohtaan. Kyllä alkaa nousee tunteisiin tää peli, kun jengi laittaa noin pahoin. Meikä otti jo toisen kirjaimme. 2-1, SP ja S. Tässä huomataan, että Ara ei ole näkynyt trikkaustreeneissä hetkeen. Niin tää on Aralle ja Ninolle muistutus, että tulkaahan sinne legendrikille käymään. Me tullaan. Mä aion tehdä finis-uikkarin. Ettekö tiedä mikä se on? Tää on vähän poissa skeneestä nykyään. Finis-uikkari on semmonen, sä hyppää pompulinnasta. Ja sitten ilmalennon aikana sun pitää laittaa uikkarit jalkaan. Se on Siemen pisktason temppu. Niin no. Oonks mä ensimmäinen Suomessa? Onko ne jalassa? Onko ne jalassa? Ne on jalassa! Eikä laittanu! Uikkarit on jalassa! Finish uikkari. Let's go. Ei tullut mitään tosta mun mielestä, koska... Kummallekaan ei tullut mitään, koska kummallekaan ei ihan onnistunut. Kärsimyskalenteri. Siis todellakin, sitä tää on Nino aikaa tehdä nyt taas Mika Kartsan, eli kartsa kympistä ilman käsiä. Me tehtiin se viime vuonnakin, mä oon tehnyt sen tasakerran silloin kisassa viime vuonna. Käykö katsoa se video sitten, on kattonut. Se on pakko tehdä varmaan. Saudat Mika Hardenille. Kyllä tää muakin jännittää, älkää sitä luulko. Tulee anyway sattuma. Tää ei oikein nyt tykytä mua tää. Kiva nähdä, että nyt oikein tykitetään. Koko ajan Ara ja Nino sanoo, kuinka vanhoja ne on ja ne on eläkkeellä. Ja 10 vuotta ainakin vielä painetaan kovaa. Mä en oikeesti tykkää tästä yhtään.
mulla oikeesti sydän hakkaa. Mä en oo niinku yhtään valmistaa. Kädet taskuun ja ne pitää olla loppuun asti siellä. Uhuu, toi on pahasi. Muuten sitä ei hyväksytä. Mä en halua, että peli loppuu vielä tähän. Te johatte, tää on niinku 2-1, jos mä en tee, että me hävitään. Niin, niin sä joudut tekemään. Niin mä joudun tekemään. Sä osaat sen kyllä, mutta kyllä se osaa, mutta niin. Sattuu. Tää tulee aina niin mahalle. Pitää muistaa jännittää oikeesti lihakset. Muistakaa, se auttaa oikeesti näissä kartsaissa. Varsinkin no. Edes käsi. Tää tulee sattuu niskoihin ja päähän ja... Oh shit. Se on pakko tehdä. Nyt tehdään taas jotain niin tyhmää, ettei mitään järkeä. Tää tulee sattuu, mut ei voi mitään, se on pakko tehdä. Oikeesti pelottaa. Ihmiset oikeesti, jos mä jotain saa pyytää, niin tilatkaa kanava. Koska tää ei oo kivaa. Ei! Mika! Auttakaa! Noniin, tää tulla. 3, 2, 1. Se on pakko tehdä. Oh! Okei, kyllä tää tuntuu hyvältä oikein silti. Kyllä kerran kesässä yksi Mikon kartsa, pakko tehdä. Älkää tehkö perässä oikeesti. Ei oo Pertti. Sattu mahaan kasseihin ja päin. Mä tein se! Nyt niinku tuli vesikauhu päälle. Eli tilatkaa vesikauhu. Mut joo. Okei, okay, nyt meitsi on vähän ottanut damagea tässä, mut nyt mä lähden kostaa näille äijille. Mä lähden vetää backcarry ponnun päälle ja siitä 1.5 volttia. Kyllä mä uskon, että meillä on siellä pystyssä, mut se on vähän nössä veden kanssa, niin käydään antaa niille pikku kirja. Ja ponnun kanssa. Se on pakko tehdä. Oho, toi oli hieno. Hyvä Artturi! Tässä on nää kaiteet. Oh no! Ihan liian kuumottava. Nyt täytyy kyllä sanoa, että kirjain. Ara veti pidemmän korren. 2-2, meillä on vielä mahdollisuus iskeä. Oho, sieltä tuli eitä. SP. Jännäks menee, tosi tiukkaa niinku viime vuonkin. Katsotaan kuka ratkaisee tällä kertaa. Viime vuonna on kieltäydetty, mutta tänä vuonna on ollut liian kuumottavaa touhulla. Totta, vai onks meistä tullut vaan nössejä? Täällä on jengi liian eläköityneitä. Totta. Paluu tehdään kyllä me ollaan. Me tullaan vielä tekemään. Ninokin tulee. Älä luule, ihminen siellä. Tulleen toivosta haluaa tehdä Ninot kartsa, kun Ninohan on ollut niinku vanha kartsa äijä. Mut ei oo nähnyt niinku viime vuosina niin paljon. Nyt kommentoi, haluaisi Ninot niinku kunnon kartsa comebackin. Niin, niin? Joo. Kommenttia tulee. Pello näyttää siltä, että se on karannut suoraan mielisairaasti. Sillä on tämmönen sairaala. Kato nyt sitä äijä. Ja sit se vielä vetää jotain ihan kipeitä hyppyä. Niin. Taas kolmosen tasolla niinku aina. Oma ainoa tuttu ja turvallinen on kolmosen taso. Tilanne on siis 2-2, joten jännäks käy. Yes. Ai. Ei. En mä oikein tehdä tosiaan ilman hajapotkuja jänne. En mäkään. Tempun nimi on A-Twist Snapu. Aerial Twist Snapu. Katjaa. Pelasta meidät. Meillä on varmaan, että onks me niinku sisäisen nyt tai taitin, jos jää sitten ihan. Me lähdetään yrittää. Vielä yks tämmönen. Joo. Sattuko? Ei. Se oli sika hyvä yritys. Ja tää tarkoittaa sitä, että me otettiin kolmas kirjain, eli spa. Ja hävittiin tää. Hei. Yes. Kuten saatoimme arvata, suoritus epäonnistuu. Ja GG, se on saksalainen. Mursu pointti. Veli, nyt on vitu hyvä keli. Mitä täältä saapuu? Mellu teki sen. Ai, yeah. Ei tarvitse tehdä saksalaista. Me tultiin tänne niin sellaisella psykologisella meiningillä, että me otettiin voitto sen takia. Mä haluan vielä sanoa, että kiitos kilpailijoille. Ansaittu voitto Vellulle, Ellalle ja Ninolle. Kuvaan nyt niitäkin. Kiitos teille. Kiva kun tulitte. Oli kiva olla mukana myös nyt näin toisella puolella. Ensi vuonna sitten vielä uudestaan. Kyllä. 10 000 tykkäystä tähän videoon, niin ensi kesänä tulee ratkaiseva ottelu. Kolmas ottelu, kun tilanne on nyt 1-1, niin ensi vuonna katsotaan sitten oikeasti, että ketkä on niitä kovimpia äijä. Nyt me otetaan rangaistus vastaan ja käsi kädessä mennään saksalainen. Muistakaa tilaa kanava ja tykätkää videosta. Tilakkaa näitte kaikkien kanavat ja menkää legendrikkymille treenaan trikkausta. Kyllä, tervetuloa. Munkin mäkin meen, koska niinku näitte, mä tarviin sitä paljon. Tilatkaa vesikauhu. Ei tässä auta lätistä muuta. Apua, Ara ei päästä irti. Rehellis Saksaa. Kiva tälleen näin. Ei oo kivaa. Lasketaan. 3, 2, 1. Se on pakko. Kiitos kun katsoit videon, nähdään ensi videossa. Tää on se kohtaus, kun pitää esittää sattua, vaikka me tiedetään niitä. Kiitos, pojat ja tytöt.